Ville Pappi tässä, moro. Mä oon tämän viikon aikana miettinyt sitä, että miten voi rakastaa lähimmäistä, vaikka ei voi tavata. Kun normaalisti se meidän tapa välittää toisesta ihmistä on, olla hänen kanssaan, vietetään aikaa, autetaan häntä. Mutta näin korona-aikaa se ei ole mahdollista. Yksi asia, mitä mä oon miettinyt, on se, että jos sulla on aikaa katsoa tämä video, niin sulla on aikaa myös soittaa sun läheisille. Moni ehkä miettii näin koronan kanssa sitä, kun ensimmäinen kuolemakin meillä Suomessa on tapahtunut ja ympärillä kuolee hirveästi ihmisiä, niin miten omien vanhempien kanssa ja omien läheisten kanssa. Mä haastan sut soittamaan kotiin. Ja ei ainoastaan se, että sä soitat kotiin, vaan se, että sä haastat seuraavat ihmiset myös soittamaan kotiin. Toinen tapa, miten välittää, on totta kai se, että sä voit rukoilla toisten ihmisten puolesta. Sä voit esim. Tänään illalla, kun sä laitat pään tyynyyn ja ennen kuin alat nukkumaan, niin sä voit muutaman huokauksen antaa Jumalan suuntaan, pyytää apua sun läheisille ihmisille ja niille ihmisille, jotka on vaarassa tämän koronan kanssa ja muutenkin ehkä tarvittis apua. Sen lisäksi on olemassa sellainen appi nimeltä Domini Life. Katsit tsekata se. Sen perusajatus on se, että sinne porukka voi laittaa esirukouspyyntöjä. Ihmiset näkee ne ja voi rukoilla niiden puolesta ja näyttää siitä klikkaamalla sydäntä, niin voi näyttää, että on rukoillut sen puolesta. Ja se on yksi tapa, millä tavalla voi rukoilla suoraan toisten ihmisten puolesta, niiden puolesta, jotka kaipaa sitä apua ja tarvitsee apua. Sitten musta on erityisen tärkeä se, että sä pidät itsestäsi huolta. Sillä jos sä et pidä itsestä huolta, niin silloin sä et voi pitää myöskään muista huolta. Nyt kun moni meistä on karanteenissa, ehkä voi lenkillä käydä, mutta muuten on oman kodin sisällä, niin kyllä sit pikkusen mökkihöpöröksi tulee itsekin suurimman osan ajasta on neljän seinän sisällä ollut, niin kannattaa nyt tehdä sellaisia asioita, mitä on itsellä jäänyt kesken, jotain projekteja. Yrittää löytää mielekkäitä asioita omaa elämää, ettei vaan hautaudu sinne sängyn väliin tai sohvalle. Voit tehdä esimerkiksi sellaisen listan, missä on asioita, mistä tykkäät ja sitten lähtee toteuttamaan niitä. Pidä huolta itsestäsi, niin sitten sä voit pitää huolta myös toisista. Somessa on myös tullut monenlaisia ideoita, miten taistella yksinäisyyttä vastaan ja huolehtia lähimmäisestä. Siellä on esimerkiksi ollut näitä, että voi mennä ostoksiin käydä ostamassa ihmiselle, joka on riskiryhmää. Tai sitten voi jollain tavalla piristää, tehdä, laittaa darudea soimaan tai muita tämmöisiä asioita. Jos sulla on jotain ideoita, niin laita vinkkiä. Mutta yksinäisyys on nyt se, mikä ehkä suurin haaste tässä on tämän koronan ympärillä. Hirveän yksinäisiä ihmisiä. Ja mä toivon, että sä voisit ja me voitaisiin yhdessä olla tekemässä tästä maailmasta turvallisempaa. Ja sellaista, että ihmiset löytäisi jotain ystäviä täältä tavallaan neljän seinän sisältäkin. Oo yhteydessä sun lähimmäisiin ja oo sellainen enkeli, joka tuo iloa ympärille. Mä oon Ville Halkosaari ja ihanaa viikkoa, toivoa ja rakkautta sulle. Moro!